Maailman vahvin mies kisa käytiin tänä vuonna San Sebastianissa, Espanjassa. Titteliaan puolusti John Paul Sigmarsson Islannista ja Suomen sinivalkoisia värejä puolestaan turkulainen voimapussi Ilkka Nummisto. Oikein hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa seuraamaan, kun ratkaistaan, kenestä tulee maailman vahvin mies. Ja olemme kauniissa San Sebastianissa, espanjalaisessa kaupungissa, lähellä Ranskan rajaa. Lähellä Ranskan puolella siellä on Biarritzin tunnettu lomapaikka, ja nämä maisemat meren rannalta kertovat paikasta, ja tässä tulee vähän hieman lisää paikallisväriä. Siellä on erittäin hienot uimarannat ja sitten vanhaa Espanjasta kulttuuria niin rakennuksissa kuin muutenkin. Ja tänne on nyt kokoontunut joukko maailman vahvimpia miehiä ratkaisemaan 8 eri varsin erikoissa kilpailumuodossa, kuka heistä on vahvin. Näitä kilpailuja on järjestetty vuodesta 1977 lähtien. Tämä on 12 kerta samalla kun kamera kiertää edelleen näitä San Sebastianin maisemia, ja meiltä Suomesta oli mukana siellä Ilkka Nummisto. Nämä kisathan olivat viime elokuussa, ja Ilkka on myöskin täällä studiossa. Minun seurannani yhdessä Markku Suonenvirren kanssa tässä näytti, että eivät omat voimat oikein riitä tällaisessa kisassa. Sen takia tässä tarvitaan tuollaista vahvaa taustavoimaa, ja pojat, jotka olivat siellä, kertovat sitten tässä kilpailun kuluessa lähemmin, kuinka tämä edistyy ja kehittyy. Ja Ilkka Nummistohan ei ole urheilijana mikään turha mies. Hänhän on entinen meloja, tällä hetkellä 45-vuotias. Ja hänellä on sijoituksia 4 olympiakisosta ja lukuisista maailmanmestaruuskilpailusta melojana. Ja sitten tässä kuitenkin kuvassa on tämä islantilainen John Paul Sigmarsson, joka on viime vuoden maailman vahvin, 29-vuotias, 130-kiloinen, 192-senttinen nostaja. Ja hän tässä sitten kertoilee paikalliselle haastattelijalle vähän kokemuksiaan. Ja tässä sitten Bill Katzmeier, Yhdysvaltain miehiä, entinen voimanostaja, joka on voittanut tämän tittelin vuosina 81, 82 ja vieläpä 80kin. Se on kolminkertainen maailman vahvin mies. Ja nyt sitten mennäänkin suoraan ensimmäiseen lajiin. Se on auton kaato. Ja tässä on ensin tämä unkarilainen Laszlo Fekete ja tässä Bill Katzmeier. Ja autot ovat tuollaisessa kahdessa jonossa tuolla jollakin torilla, ja nyt sitten otetaan tästä kiinni ja ruvetaan autoa kaatamaan. Eikös tuolla, Ilkka, tuo aika hankala päästä heti kiinni tuohon? Eikö on vähän terävä tämä auton helma siinä? No, auton helmat on tosi terävät, ja täytyy korjata, että tämä Dan Markovits, tämä toinen, mikä on siinä kaverina, eli Kanadan poika. Tämä on tosi vaikea laji, ja siinä täytyy olla varovainen, ettei riko käsiä, niin kuin mä muinoin tuossa tein. Siitä vaan auton, että ei mene niinkään helposti. Tämä vaatii tietenkin määrätynlaista tekniikkaa ennen kuin tämän
saa nurin ja siinä ei sitten tämä onnistunut, mutta Katzmeier sitten vuorostaan tässä selittää sitä, että kuinka hän nyt tässä aikoo selviytyä. Kuka tässä on noin niin kuin paras tästä joukosta tässä auton kaadossa? No sitä on vaikea sanoa etukäteen. Kuka heistä paras olisi? Ehkä voimaa on eniten Katzmeierilla, kun taas sitten taito on eniten Sigmarssonilla. Näin ennen kilpailua olisin jomman kumman puolesta löynyt veikkaa. No, tämä oli Markku, joka sanoi tässä näitä mielipiteitä, ja nyt sitten mennään tässä. Tässä on englantilainen Reeves, ja sitten siinä oli tämä Länsi-Saksan Rudi Küster. Noin, se auto menee nurin ja aikaa kuluu, tuossa vasta 15 sekuntia mennyt. 21 sekuntia. Küsterille se oli jo nopea aika. Ensimmäiset kilpailijat ehkä kärsivät hieman siitä, että autoissa ei ollut seisontajarrut päällä, ja niin kuin nähtiin, niin autot pyrkivät liikkumaan vähän eri suuntaan kuin nurinpäin, ja siitä ehkä Katzmeier kärsi jonkun sekunnin. Ja nyt sitten pojat tulevat tässä Ilkka Nummisto etualalla ja Markku, joka oli hänen sekundanttinaan ja valmentajanaan matkalla, vaikka pojat yhdessä harjoittelevat ja kilpailevat. Ja nyt on tässä sitten Fekete vuorossa. Tämä on Laszlo Fekete, joo, ja hän on todella kova Itä-Euroopan voimakkain mies. Ja siitä me lähdettiin, ja mulla olikin pieni pelko koko aika mukana, koska oli loukannut silloin itsessä käteni ja pelkäsin yli kaiken näitä autoja, mutta hyvinhän se meni, ja Markku siinä koko aika neuvoski, että mistä pitää ottaa kiinni ja työntää. Et koko aika oli niinku apu lähellä, ettei pääse mitään niinku vakavaa tulemaan. Tämä autot painavat noin suurin piirtein 700 kiloa, ja välit ovat 10 metriä. 27 sekuntia oli siinä aika, ja Ilkalla oli pieniä vaikeuksia, niin kuin hän itsekin kertoi, ja katselimme vähän noita lihaksia tässä ennen tätä selostuksen alkua. Siinä oli aikamoiset remontit tehty miehen käsivarsin. Syy, minkä takia Ilkka kaataa autoa etupyörästä, on se, että ne oli niin ruosteessa nuo auton pohjat, että Sigmarssonillakin kääntyi yksi sormi ympäri, kun hän lämmitteli tuossa ennen kilpailun alkua, ja siitä syystä pyrittiin tämmöistä haaverimahdollisuutta välttämään. No niin, joka tapauksessa urakka on tässä mennyt onnellisesti läpi. Ja sitten tässä on Hollannin Wolders, 40-vuotias, 130-senttinen. Ja mittaa hänellä on vain 184 senttiä, mutta hän on kyllä tekijä tässä urheilumuodossa. Hänen muistisaavutuksista voitaisiin ehkä mainita, hän on mustavyön judoka ja mustavyön karateka myöskin. No, monipuolinen mies, ja Islannin Sigmarsson on sitten toisena tässä parissa. Wolders pisteli 20 sekuntiin. Ja niin kuin huomattiin, niin siinä myöskin Sigmarsson vähän ontus, että hän loukkasi jalkansa pikkaisen tässä laissa. Mutta suurin piirtein tyytyväisenä kuitenkin. Joo, niin hän sanoi aivan, että hän ei päässyt tarpeeksi nopeasti juoksemaan. Mutta tietysti tässä on kai se tärkeintä, että saa auton nopeasti nurin, sillä hän kuittaa paljon tuota juoksumatkaa. Joo, ja tässä hän ei kysytä, jos paikat sattuu tai niin päin pois, vaan tässä on nopein. Kuka suoriutuu tuosta parhaiten tuosta matkasta, että kipuja ei kysytä lainkaan. Tämä kilpailu vietiin läpi kaikkiaan kolmena päivänä, että tässä muuten Katzmeier sitten, ja joten tähän kului aikaa. Kolme lajia ensimmäisenä päivänä, kolme lajia toisena ja sitten kaksi seuraavana, että viimeisenä, että saatiin tämä kaikki 8 lajin ohjelma läpi. Ja tässä sitten Katzmeier, hän on 35-vuotias, 191-senttinen ja 146-kilonen, ja tässä sitten
Tämän lajin tulokset Wolders 8, Sigvarsson 7, Reeves 6 ja Katzmeier 5 pistettä. Ja tässä sitten tämä naapuri hakkaa pölkkyä rikki, mutta tämä on vasta näytöstä ja verryttelyä, nimittäin tämä seuraava laji on tukin nosto. Ja tukki on tässä varsin erikoinen, kuten tässä kuvassa näette. Tähän on hakattu tällaiset kolot ja sitten tästä on pistetty tanko läpi. Ja kuten tämä englantilainen selostaja tässä yrittää tehdä, ei paljoa tuo pölkky noussut, mutta kohta näin mennään näillä varsinaisilla kilpailijoilla, kuinka se nousee. Mitäs tämä on noin tavallisen painonnostoon verrattuna, Ilkka, tämä tukinnosto? Tämä on aloituspaino näyttää olevan 100 kiloa. No tämä ensinnäkin, että se ei nosteta niin kuin olympianostaja nostaa, vaan tässä on kädet aivan toistepäin ja tämä tukin muoto tekee sen vaaralliseksi ja vaikeaksi, koska se otetaan niin kaukaa rinnalta, että ei saa tuossa kurkun lähistöllä nostettua ylös suoraan, vaan täytyy niin kuin jännittää koko ajan käsiä valtavasti ja tasapaino meinaa järkkyä. Tässä tulee Hollannin Wolders ja valmentaja luo miehelle henkeä siinä. Ja mies itse luo sitä lisää ja tämä 100-kiloinen on sitten nousemassa ja sitten tehdään 10 kilon korotuksia 150 kilon saakka ja siitä eteenpäin 5 kiloa. Ja tästä nyt joka tapauksessa Woldersilla nousee. Painoa oli tällä hetkellä hänellä 140 kiloa. Eli tässä on edetty jo niin pitkälle, että hän yritti 140 kiloa, mutta hän ei saanut sitä ylös, että se kääntyisi vaan tuohon rinnalle, mutta tämä tukin muoto teki sen vaikeaksi juuri. Ja tässä sama paino ja vuorossa sitten Islannin Sigmarsson. Siinä nähdään oikein huippuunsa vietyä tekniikkaa, kun hän käytti päänsäkin hyväksi siinä. Niin, täytyykö tässä olla kovaa pää? No eräällä lailla kyllä joo. Tavallaan. Ja yleisöä riittää sitten, tuolla on parhaat paikat tietenkin tuolla asuintalojen parvekkeilla. Mutta näyttääpä sitä olevan täällä torillakin, tämä on Plaza de la Trinidad, jos joku on San Sebastianissa käynyt, niin tällä torilla kävellessään voi sitten muistella, että täällä nämä maailman vahvimmat miehet kilpailivat. Siinä meni suorille käsille nopeasti tämä paino. Tämä on Reevesin parhaita lajeja tämä tukinosto ja hän on kehittänyt tässä todella tämmöisen valtavan nostomuodon, että se näkyy, että se on teknisesti aivan oikein viety. Reeves on tästä joukosta nuori, hän on 27-vuotias. Mutta tässä sitten myöskin onnistunut nosto Kasmarikilta. Siellä oli ilmeisesti aika kuuma, koska kilpailijat hakeutuvat tuonne. Ei siellä varjopaikkoja paljon ole, mutta kuitenkin. Siellä on ne liikentastet lähellä, että siellä on tämä, niin kuin saunassa istuu, että täytyy koko ajan hakea varjoa ja juoda pikkasen. Että pysyy yleensä pystys lainkaan. Ja tässä Islannin Jon Paul Sigmarsson, 160 kiloa, ei nyt rautaa, vaan pölkkyä on siellä kyllä rautaakin. Ja tiukkaa tekee, mutta ei nouse. Ja taas nähtiin, että tuo tukin muoto oli ehkä se seikka, joka sai tuon noston epäonnistumaan. Täällä on naiskauneuttakin mukana, täällä on monella vaimot mukana ja saattaapa jollakin olla tyttöystävätkin tai sitten muita paikallisia kannattajia. Ja tässä nyt sitten Bill Kazmaier, 35 vuotta, 191 senttiä ja 146 kiloa, kolminkertainen maailman vahvin mies, kilpailun voittaja. Ja kuten näette tuossa nuo käsiotteet, otetaan toisinkin tavallisessa painonnostossa ja sinne nousi. Tässä on muodostumassa kova kilpailu Reevesin ja Kazmaierin välillä. Kazmaier on nostanut raskaamman tukin mitä kukaan koskaan ja Reeves on nyt pääsemässä hyvin lähelle sitä. Nyt on Reevesillä tämä 160 kiloa.
Ylös nousi. Saako tuossa ottaa askeleita, kun pölkky on ylhäällä? Kyllä saa ottaa. Se on vaan tärkeää, että se nousee suorille käsille se taakka. Kyllä siinä sallitaan pienet horjahtelut. No ei mikään ihme kylläkään. Ja tässä Sigmarsson selittää, että hän on ollut harjoittelemassa Sheffieldistä James Reevesin kanssa. Nämä kilpailijat, tehän olette aika hyviä tuttavia muuten keskenään, niin kun olette monta kertaa mukana. Kaikkihan ollaan hyviä kavereja. Kilpailuareenalla silloin vasta ollaan vähän kiukkusi toisillemme, mutta muuten ollaan hyviä kavereita. Ilkka Nummisto on ollut mukana nyt 3 kertaa. Paras tulos oli viime vuonna, silloin hänellä oli 5. sija. Enempää ei nouse ja Katzmeier, hän valittelee vähän tuota oikeaa nilkkaansa ja näyttää vähän valittelevan muutenkin. Kuinka paikat kestävät näitä hommia noin vuosikaupalla? Kyllä paikat niitä kestää ja tämä Katzmeierin valittelu, se perustuu vähän jokavuotiseen. Aina kun ne onnistui, niin hänellä on selkäkipiä ja jalkakipiä ja nyttenkin laitettiin nilkkaa ja kättä teipattiin, mutta onhan tässä toisillakin hajannut paikat, mutta aina on painettava, että turhat valittelut voi jättää mun mielestä, tai sitten jäädä kokonaan pois. Tähän kuuluu semmoista pientä filmailua ja sitten tämä on tietenkin sellaista selittelyä, mutta onko muuten paljon tuollaista henkien taistelua noin kilpailijoiden kesken. Tässä muuten sitten tämän lajin tulokset. Reeves, tämä voitti Kasmajer toisena. Kyllä, ja niin kuin Ilkka vihjaskin, niin tämä tuloslista ehkä kertoo yhden syyn siitä, minkä takia se jalka nyt niin kipeä oli, mutta se sikseen, se on osa sitä taktiikkaa, ja se heijastuu kyllä ihan koko kilpailujen ajan, että ei sitä taktikoida pelkästään suorituksen aikana, kyllä se koko kilpailun aika on sitä. Nyt 2 lajin jälkeen siis James Reeves johtaa pisteellä ennen Sigmarssonia ja sitten puoli pistettä hänen jäljessään on Wolders, sitten oli Katzmeier. Muistathan, kun muut nostavat hintaansa, niin Alpa pitää pintansa. Tämäkin tuttu Atria-lenkki maksaa yli 10% vähemmän kuin viime vuonna. Vain 7,95. Alepassa. Latvalta 90-luvun äänen ja kuvantoiston laatumerkki. Luxor, satelliittiajan video. Super Still -pysäytyskuva. Säädettävä hidastusnopeus. Langattomat kuulokkeet. Asa Digiline. Kotimaista, modernia Asa-designia edustava digitaalitelevisio. Nikam stereovalmiudella. Fisher. Markkina ykkönen Amerikassa. CD-soitin. Tupladekki pikakopioinnilla. Synteesi viritin. Laatumerkit Latvalta sopivasti. Rajut joulutarjoukset Maskusta. Säkkit oli 1,99, priimahylly 1,690, nahkakalusto 2,490, VIP-sohvapöytä 3,95, rokokoukalusto 5,980, valkea palolampu vain 2,90. 6 kuukauden koroton maksuaika ja ilmainen kotiin kuljetus. Sinua lähellä, Maskun kalustetalo. Vesissä on eroja. Miksi maksaisit enemmän? Eurohinnat nyt hyvänäössä. Optikko Hyvänäkö, Hansa-kortteli. Ja sitten siirrymme toiselle paikalle siellä San Sebastianissa. Tämä nimi on Plaza de la Constitution. Ja täällä on ohjelmassa Tonkan, maitotonkan tai miksi tuota nyt sanottaisiin joka tapauksessa. Meillä tunnetaan parhaiten kai maitotonkkana, mitä
Kasmajer tässä katselee ja kohta nähdään, kun kilpailijat lähtevät näitä kuljettamaan. Molemmilla on nimittäin 200 kilon painoista tonkkaa. Ja tarkoitus on viedä nämä mahdollisimman pitkälle. Tässä joudutaan kulkemaan vähän niin kuin enteellisesti jo palkintokorokkeen yli. Ja painot ovat näissä tonkissa. Tonkissa on käden sijat. Kilpailijat saavat käyttää hansikkaita tai rukkasia. Ja näissä tonkissa on sitten sisältönä vettä tai kiviä tai vaikka sementtiä. Se on sivuasia, pääasia, että ne painavat tämän 100 kiloa. Ja tässä Hollannin Wolders johtaa ja Yhdysvaltain Kasmajer sitten toisena. Ja tämä onkin tiukkaa hommaa, tämä korokkeen ylimeno. Se korokkeen yli tekee sen todella vaikeaksi, koska tähän tonkat ei saa ottaa kiinni siihen ollenkaan. Ja tässä perustuu siihen, että pitäisi olla kova nopeus koko ajan, koska kädet rupeaa venumaan tuolta olkapäistä. Ja jos sä liian kauan olet paikallas, niin ne putoaa nopeammin. Niin kuin tässä huomattiin, että Wolderski on vahva kuin hevonen, jalat vahvat, mutta kädet ei vaan, eikä sormet pysy. Katsmaier lähti hitaammin, mutta jaksaa vaan. No niin, kyllä vaan meni, vaikka nilkka oli vähän lähtiessä kipeä, mutta eipä se, se varmaan unohtu sinne matkan. Neljä kierrosta hän sanoi yrittäneensä tässä. Käsissä käytetään magnesiumia, kuten painonnostossakin. Ja Wolders sitten kertoo omat käsityksensä tietenkin, ja tässä on jo sitten seuraava pari. Tässä on Kyster lähempänä katsojaa, ja sitten tuo tumma tuolla oikealla puolella on tämä Jugoslaviassa syntynyt Kanadassa nykyisin asuva Dusko Markovits, joka 10-vuotiaana siirtolaisena muutti Jugoslaviasta Kanadaan. Ja häneltä jo tonkat sinne jäivätkin, mutta tämä Länsi-Saksan Rudi Kyster, 188-senttinen, 130-kiloinen, 34-vuotias, vetää tässä pidemmälle. Nyt kävi niin, että meni Dan vähän omaan vipunsa. Hän koitti liian nopea ja se kostautui. Meni tasapaino ja pytyt putosi kädestä ja silloin on laulut laulettu, että se ei ehkä tuo suoritus loppunut vielä voiman puutteeseen. Ja tässä nyt sitten Islannin John Paul Sigmarsson, tämä 29-vuotias, 192-senttinen ja 130-kiloinen mestaruutta puolustava kilpailija ja hänen kumppaninaan tämä unkarilainen 30-vuotias Laszlo Fekete, 192-senttinen ja 123-kiloinen. Sigmarsson on tottunut näköjään tähän lajiin, miksei Feketekin, mutta miehillä on jo selvä ero tässä vaiheessa. Ja niin kuin huomattiin, niin Fekete tuli lähelle tuota pallia, mutta käveli pallin ohitte, ehkä rupesi hämärtymään jo niin paljon näkökenttä, ettei huomannutkaan ja joutuisi takaisin pelähteen väliin. Ja sitten taas seuraava pari valmiiksi. Tässä kuitenkin ensin John Paul Sigmarsson. Nämä astioiden sangat oli varsin ohuet ja se muodostui monelle ongelmaksi. Tuppasi painumaan käsiin sisälle. Ja sitten katsotaan Ilkka Nummisto. Tässä lähtee kumppaninaan Jimmy Reeves. Ja sanotaan sitten nuo Ilkan mitat, ne eivät ole vielä tässä tainneet tulla esiin. 45 vuotta, 192 senttiä, 146 kiloa. Ja Ilkka on vanhin näistä kilpailijoista, mutta puhtia vaan riittää vielä. Ja kai jatkossakin vai kuinka Ilkka olet ajatellut, että sä mitenkään lopettamassa? No ei tässä lopettamassa olla ja tässäkin näkyy selvästi niin kun mä lähdin kävelemään, että pikkasen arastelin jalkani, vaikka mä turhaa valita. Eli en pystynyt pitämään vauhtia koko aika päällä tarpeeksi, koska oli pikkasen vaikeuksia tuossa. Ja Reevesi meneekin omiin menojaan, että hänhän pääsi pitemmälle mitä kukaan toinen tässä. Vaimo kannusti innokkaasti sinä Reevesiä. On hyvä suoritus Britiltä todellakin, että hän on mestari aineesta. Syy, minkä takia Ilkan vauhti on verkkainen, juontaa touko-kesäkuun vaihteeseen, milloin Ilkka katkasi jalkansa ja sattui juuri pahimpaan aikaan, jolloin olisi pitänyt kovasti harjoitella ja se näkyy vielä tässäkin suorituksessa. Niin, ettei nyt oikein mistään valittamista ole puhe, mutta jos jalkakin on poikki, niin vaikea silloin on harjoitella.
No niin, tässä Jimmy Reeves, ja tämä oli todella hieno suoritus Sheffieldin mieheltä. Reevesiltä sujuu tonkan kantu parhaiten. Singmarsson hävisi pisteen ja Katzmayer oli hänestä taas pisteen perässä, mutta Ilkka oli tässä sitten neljäntenä. Ja tässä ollaan. Ensimmäinen päivä saatu loppuun ja kolmen lain jälkeen yhteistilainen Jimmy Reeves, John Paul Sigmarsson ja sitten oli Bill Katzmayer. Ja samalla siirrytään tuolta rannalta vähän syrjempään nimittäin katsomaan, että minkälaista ruokavaliota nämä kilpailijat harrastavat. Kunnioitettava annos tässä on edessään Jim Reevesillä. Siellä on maitoa ja on vähän vissyvettäkin tai mineraalivettä ja sitten kohtalainen tarjotin erilaista ja sitten kanaa ja vihannesta. Mitenkäs Ilkka, sinulla on tämä tankkauspuoli? No se on vähän samanlainen, että on niin kuin tuommoinen silppuri, että syö aina mitä on, kato pöydällä, ettei mitään väliä, miten syö. No vihanneksi aika paljon kuitenkin, että ei tässä ole ihan pihvinvoimalla ilmeisesti nostella. No kyllä, jos mä tähän sivusta seuranneena voisin sanoa, niin kyllä Ilkan ainoa vihannes on toi lenkkimakkara, että se tuppaa vähän liiankin vähälle jäämään. Näin sanoo Markku Suonenvirta, 34 vuotta, 184 senttiä, 125 kiloa ja tämän lajin Suomen mestari muuten tänä vuonna. Tätä lajiahan on Suomessa harrastettu kilpailumielestä SM-tasolla vuodesta 1986 lähtien ja Ilkka Nummisto voitti 1987. Ja sitten tämä on ollut avoimena kilpailuna, tämä Islannin Sigmarsson oli vieraana viime vuonna ja voittikin mestaruuden ja tässä katsellaan näitä San Sebastianin komeita rantoja. Tämähän on, kuten Ranskan puolella Biarritz, joka saattaa olla tutumpikin, on hyvin tunnettu lomapaikka. Ja tässä sitten taas Sigmarssonin ajatuksia. Ja hän kovasti aikoo tavoittaa Reevesin etumatkaa. Katzmayerille puolestaan on nyt jo sattunut vähän käsikin, ainakin siinä on lujasti sidettä. Ja hän sanoo, että täytyy nyt sitten olla varovainen tämän toisen päivän alkaessa. Ja yleisöä näköjään on aika runsaasti paikalla. Tällaiset erikoiset lajit ovat aina yleisölle mieleisiä, kun tässä valmistaudutaan kivien kantoon. Vai oikeastaan nimeltään Baskien kivien kanto. Tämä San Sebastianhan sijaitsee tuolla Espanjan baskialueella. Ja sitten nämä näyttävät olevan jonkunlaisella alustalla nämä kivet tässä. No mehän nostetaan tässä kilpailulajina pyöreitä kiveä ja ensin nostetaan 100 kilon kiveä 1,5 minuutin aikana niin monta kertaa kuin saa sen olkapäälle. Tällä tavalla näkyy vaan nousevan sinullakin. Jokaisella kilpailija oli tuomari edessään ja se piti olla kyllin hyvin tuolla olkapäällä se kivi ennen kuin nosto hyväksyttiin ja neljä parhaiten tai useamman noston saavuttanutta urheilijaa sai sitten jatkaa raskaammalla kivellä. Niin, tuo ensimmäinen kierros tehtiin siis 1,5 minuutissa eli 90 sekuntia ja tässä Sigmarsson vaikuttaa tyytyväiseltä, Katzmayer sen sijaan vähemmän tyytyväiseltä ja tässä sitten tarvitaan 3 miestä kuljettamaan yhtä kiveä, että siitä voitte hyvät katsojat vähän verrata, kun nämä kilpailijat nostelevat niitä yksinään tuonne olkapäälle. Ja nyt sitten tässä 4 huonointa kilpailijaa tippuu pois tässä vaiheessa ja 4 parasta pääsee toiselle kierrokselle, tässä Wolders, joka myöskin kestää 90 sekuntia, mutta siinä ovat kivet painavampia, ne painavat 112,5 kiloa. Molden selittelee siinä tekniikkaansa, millä tavalla helpoimmin saadaan. Ja tässä on ensimmäisen kierroksen jälkeen Sigmarsson, Reeves, Nummisto, Wolders ja Fekete jatkavat ja sitten nämä 3 alinna olevaa nimeä putoavat pois. 5 kilpailijaa pääsi jatkamaan syystä, että 2 oli tasatulos ja ei haluttu mennä arpapeliin, eli kummallekin annettiin tilaisuus sitten jatkaa vielä. Uusintaakaan tässä ei mielellään käytetä. Sitten kun tulee arvonta, jos tulee. Joo, näin on. Ja tässä Markku antaa vähän puhtia Ilkalle pienellä korvapuustia. Niin sen verran tuli korvapuustia, katsottiin, ei nähnyt mitään koko aika. Mutta tämä oli ainoastaan kova, oli tässä kuumuus, et eihän tuo kiven paino mitään ollut.
Niin, jos siellä lähenteli jotain 50 astetta, niin varmaan teki tiukkaa. Kyllä taisi olla ylikin jossain vaiheessa, tai sitten tuntuisi vaan, että jos voima tehtyy, niin se tuntuisi niin paljon kovemmalta. Paljonko tuo valmentajan henkinen tuki tuossa auttaa vieressä? Se on valtavaa, kylläkin täytyy sanoa, että kyllä se on yhtä paljon kuin suorituskin. Että kun siinä on kaveri, kun pystyy auttamaan ja ohjaamaan koko aika, niin kyllä se on valtava. Niin, te olette kovat kilpailijat täällä kotimassa, mutta sitten puhallatte yhteen hiileen tuolla ulkomailla. Täydellisesti. Muistatko monta kertaa, sulla nousi tuo kivi muuten tuossa se toisella kierroksella? No mä sain sen vaan 3 kertaa, mutta se yksi hylättiin, sitten 2 oli vaan niinku kunnollista. Ja tässä vaiheessa, kun mä lähdin alaspäin menemään, niin mä sanoisin Markulle, että nyt on pakko lähteä, koska tulee niin harmaata jo eteen, että mä näe enää mitään. No sen kyllä usko. Että oman vaikeutensa tähän asiaan toi se, että rakennusteknisistä syistä siellä jouduttiin odottamaan tätä kilpailun alkua yli 4 tuntia, ja se on 54-50 asteen helteessä vähän raskas urakka kelle tahansa. Lasko Fekete, hänen ammatikseen on ilmoitettu myllynkivien nostaja, että hän on omassa elementissään. No hän on varmasti harjoitellut Fekete, hän tuossa vilat ja punaisessa paidassa ja tässä sitten Walders. Hänellä on tuommoinen veteraanivalmentaja, käyttää vähän noin niin kuin skottihametta tuossa. Tässä on myöskin mies tämä Walders, joka on tehnyt yli 1000 kilo voimanostosta, että hän on ihan mikään pikkutekijä. No ei, 1000 kiloahan nyt on sellainen raja, että silloin mies on jo todellakin huipulla, eikä niitä kovin paljon sellaisia olekaan. Oho, siinä kävi jo tälleen Jim Callaghanille, joka on tuo valmentaja, niin sattui vähän jalkaan. Siinä varmasti pari varvasta meni vähän sileämmäksi. Mutta ei kyllä mieheltä into ja sisu mihinkään lähtenyt. Hän on jatkuvasti vaarassa jäädä alle. Tuossa ovat katsojatkin jo vähän, mutta onhan tuossa aitaa, ettei siellä nyt ihan päästetä viereen, ettei saa kiviä varpailla. Ja Walders siinä luo lisää henkeä. Ja se on 125 kiloa, kun toi kivimurikka painaa. Siinä tulee aika valmista, kun se menee varpailta johonkin muuhun ruumiin osaan. Ei siinä paljon jää silloin selittämistä enää. Tämä on siinä kolmannella ja viimeisellä kierroksella on sitten kivien paino 125 kiloa, että tavallisella meikäpojalla ja vähän muillakin menisi jo, olisi suuri homma jo vierittämisessä. Kyllä Fekete on ilmeisesti kivien kanssa harjoitellut, kyllä sen huomasi hänen suorituksestaan. Kyllä ihan kokonaisuutena ajatellen hän on aimo harppauksen kehittynyt. Hän oli vuostakaaperin ensimmäisen kerran mukana ja kehitys on ollut kovaa vuoden aikana. Ja Fekete sanoo, että harjoitus on lisääntynyt, mutta onpa siinä ruokahalukin kasvanut. On hän 10 kiloa paisunut viime vuodesta, että se on täyttä lihasta, ettei se ole mitään niin kuin löysä tavaraa. Niin ei tätä kai vatsanvoimalla nosteta näitä kiviä. Ei, kyllä siinä täytyy olla lihasvoimaa ja niin kuin näkyy miehistä, niin ei niissä kenessäkään mitään turhaa pyöräyttä ole, se on kaikki lihasta. Mites nää Ilkka tuohon voimanostoon entiseen lajisi? Tai ihan ensimmäinen laji oli melonta, mutta tuohon voimanostoon vertaa tätä. Voimanosto on hieno laji, mutta sitten täytyy kuitenkin niin spesialisoitua tähän lajiin, että ei niitä voida verrata ihan keskenään, koska tässä vaaditaan kestävyyttä, voimaa ja nopeutta. Ja voimanosto on se rehtä ja lihasvoimaa niin oikeastaan tärkein. Siinä nousee Sigvarssonillakin kivi tuon olkapäälle ja liikkeet ovat vähän niin kuin Islannin sieltä tarustosta. Edda runothan olivat tuo Islannin kansallisepos ja siellä näitä sankareita oli ja Islannista on aina tullut vahvoja miehiä, kovia kuulan työntäjiä ja keihään heittäjiä ja kyllä siellä urheilijoita Satujen saarellakin kasvaa, tosin he ovat juuri tuollaisia yksilöitä. Kyllä Islannissa on aina ollut vahvoja miehiä tosiaan, ja nyt tämä Islannin Sigmarsson on haastettu tänne Espanjaan kilpailemaan tämän paskikivennostajan kanssa, kuka nostaa pyöreän kiven useamman kertaa olkapäälle. Ajasta ei ole kysymys, vaan se, kuinka monta kertaa menee. Tällainen kivien nosto onkin juuri noiden baskien omia urheilumuotoja. Se on heillä ollut perinne varmaan
satojen lieneekö tuhansienkin vuosien aikana. Ja tässä sitten tulokset. Sigmarsson tämän lajin voitti. Reeves ja Fekete saivat saman tuloksen. Wonders ja Nummisto myöskin. Ja seuraava, eli viides laji on nimeltään krusifiksi. Ja sehän sananmukaisesti merkitsee ristiin naulitsemista. Sanonta on tuttu Raamatusta. Vapahtajahan kuoli ristillä. Ja tämä on eräänlainen kipuliike. Siinä katsotaan, kuinka kestää kauimmin kipua. Tuossa on kilpailijalla molemmissa käsissään vaakasuorassa asennossa 12,5 kilon painoiset levyt, jotka ovat juustoa. Nämä ovat siis tuollaiset juustokiekot. Ja tämä oli ainoa laji, mikä tuolla San Sebastianissa suoritettiin illalla. Tämä on siis tämän toisen kilpailupäivän ilta ja tuossa on puoli minuuttia mennyt ja kello käy koko ajan ja tässä on todella tiukkaa. Vähän muistut voitaisiin verrata voimistelun ristiriipuntaa, mutta varmasti tämä on aivan toisella tavalla rasittava. Ja yleisöä on paikalla, kuten huomataan, runsaasti täällä torilla ja tässä jälleen Sigmarsson. Hieman tuomareiden työtä helpotettaakseen on tehty tuollainen teline, jossa on nyt tuomari helpompi arvioida, milloin ne kädet sitten alkaa sen taakan painosta laskea. Onko tämä nyt sitten alkuasento heti, että otetaan kiinni vai nostetaanko nämä maasta? Se ei nyt tästä filmistä ilmene. Se avustaja antaa painon käteen ja käden pitää pysyä kiinni tuossa levyssä. Ja kun käsi siitä irtoaa, niin silloin kello pysäytetään. Siinä meni 36 sekuntia Islannin miehiltä. Ennenhän tämä tehtiin ilman tämmöistä telinettä, mutta nyt se on tehty sen takia, että se olisi puhtaampi liike, niin joutuu pitämään kämmen syrjät tuolla telineessä kiinni. Ja ei tässä kuitenkaan paljon taktikoida voi, kyllä tämä sellainen liike näyttää olevan. Tämä on semmoinen liike, ja niin kuin näitte äskenkin, niin sinun katsomairin käsi ihan verilläkin, että se on taas loukannut senkin jo. Ilme on todella kärsivä. Hän on ehkä urheilija, joka hieman kärsii huomattavan suurista voimavaroista. Hän kolhii itsensä rikki, kun sitä voimaa on, niin sitten ei aina tahdo maltti pysyä mukana. Niin hän ottaa vähän liian koville itsensä ilmeisesti. Kyllä, ei säästä itseään lainkaan. Toisaalta tietysti nämä tosimmoiset lajit, että tänne ei kannata mennä säästämään, että siellä otetaan kaikki irti. Ja nyt nähdään tosiaan taas spesialisti, kun kädet on ihan suorana ja liike on tosi puhdas. Tämä on Jimmy Reeves. Hän on muuten tämä englantilainen, hän on joukon nuorin, 27-vuotias. Hänellä on vielä tällä urallaan mahdollisuuksia moniin kilpailuihin tulevaisuudessa. Hän on Seppä, onko hän juoksi edes kotoisin englannista, eikö ole? Joo, kyllä vaan. Niin, ja Sheffieldin kaupungista, joka on tämmöinen tunnettu teräskaupunki, kuten on tuttua varsinkin Englannin jalkapalloliigaa seuraaville. Ja toisaalta hän on hieno siinä, että hän on hieno ihmisenä, hän hymyilee aina ja hän on hyvällä tuulella. Hän ei koskaan saaneet mikään paikka sattua eikä tee minkään näköisiä vikoja itsestään. Nyt onkin mennyt yli 40 sekuntia, näkee, että tämä tästä tulee kyllä, ja hän ei ole niin kauhean kärsivän näköinen kyllä, että ilme on tietenkin tiukka, mutta voimaa tuntuu olevan, onko niin kuin pienessä kylässä. Kyllä, näin voidaan sanoa, joo. Nyt tekee painovoima tehtävänsä jo. Ja tässä sitten tulokset, Reeves 8, Kasmeijer 7, ja sitten Markovic ja Wolders jakoivat tuon kolmannen sijaan. Mikä se on? Kuka sitä meni? Uutuus! Panasonicin kannettava kasetti soiti. Maailman uutuus. Panasonicin videokamera. Vau, mikä hinta! Syksyn menestys. Panasonicin videonauhuri. Tule sinäkin ja vauhdilla. Saat hauskan joulun Turun konemyynnistä, Nuppulantie tai Puutorin kulma.
Tässä se on. Vauhdikas moottoriurheiluvuosi 89. Kaikki lajit yksissä kansissa ja parhaat palat videolla. Mainio lahjaidea moottoriurheilun ystäville. Painosmäärä vain 14 000 kappaletta, joten pide silmäsi auki ja ole nopea. Suomalaisen Euroopan mestarin kuva ja ääni Vista Visiosta. Pillux Sky Design, lahjahintaan 2990. Ja helppokäyttöinen Pillux Video, lahjahintaan 1990. Nouda painiosta tai soita 732-101 vaikka iltaisin. Amstrad kauppiaalla on tosi tarjoukset. Amstrad PC 1640 EGA-värinäytöllä 9990. Siinä on 30 megatavun kiintolevy, siis 50% enemmän levytilaa. Ja kannettavat Amstradit puoleen hintaan alkaen 2995. Amstradit myy. Kauko-ohjattava Fischer CD-sarja, juhla hintaan, Latvalta. Ja tuo mainion suorituksen tehnyt Jamie Reeves kasvatti etumatkaa. Hänellä on sitä nyt jo 5,5 pistettä Singmarssonin, Katzmaieron kolmantena ja sitten Wolters Fekete ja Ilkka Nummisto on tällä hetkellä kuudentena, 15,5 pistettä. Ja täältä tullaan sitten orkesterin tahdissa ja on siellä vähän sirkustemppua, tasapainotaiteilijoita ja muuta viihdettä kansalle seuraavaan lajiin, joka tulee olemaan rattaiden kierto, ja on pientä ilotulitusta. Nämä ovat tällaiset todelliset kansanjuhlat, ja San Sebastianissa, vaikka siellä lomakaudella kaikenlaisia tapahtumia on, niin nämä varmasti herättävät huomiota siinä kuin joku muukin, ja ehkä enemmänkin, vaikka ei tässä Espanjalla itsellään omaa miestä ole ainakaan tällä kertaa kilpailussa. En tiedä, minkä verran he siellä mahtavat sitten tätä harrastaa, kuinkas pojat on. No, ehkä Baskialueella on tämmöistä harrastusta ja varsin mittavaakin ihan ammattilaisiakin, mutta ne baskien lajit ovat hieman kansallisia eikä niinkään muualle maailmaan levinneitä, ja nyt tässäkin kilpailussa on mukana kaksi baskilajia. Toinen on tämä juuri alkava laji ja toinen oli tämä kivien olkapäälle nosto. No, tässä katsellaan näitä kärryjä tai rattaita. Nimittäin tuo seuraava laji on juuri näiden rattaiden kanto tai paremminkin kierto, kuten kohta tulette näkemään. Tämä on se toinen baskilaji tuon kivennoston lisäksi. Ja voittaja on nyt sitten se, joka kantaa rattaita pisimmälle ilman, että pyörät koskevat maata. Tämä tapahtuu tuollaisella kävelyalueella ja sitten siellä pidetään toista päästä. Avustaja pitää kiinni, etteivät rattaat lähde sinne mihinkään suuntaan pyörimään. Rattaiden paino tähän kilpailijan käsiin kohdistuu 2,5 kilon paino, ja ja tässä suoritusta tekee 400 kilon maastavetäjä. Kaikki ihmettelikin sitä, että kun tämä Rudi Güster niin hyvin kantoi tätä, mutta hänellä on jalat niin kuin hevosen takajalat, niin kuin huomaatte, että noin paksu jalko on hyvin harvalla ihmisellä. Ja seuraavana on sitten vuorossa Sigvars. Sigmarissa nyt odotettiin paljon parempaa suoritusta tässä liikkeessä, mutta hänen toi kipeä jalkas ehkä teki sitten, koska hän ontuu nyttenkin koko ajan sitä. Se kipeä jalka on osittain muistaa Suomen vierailusta. Hän oli pari viikkoa ennen Suomessa vieraanamme ja harjoittelimme yhdessä silloin jonkun kerran, ja siellä sattui pieni haaveri. Ja tässä Jimmy Reeves, joka ilmeisesti nyt kasvattaa etumatkaansa, koska islantilaisella jäi tuo suoritus aika lyhyeksi. Ja vaimo siellä kannustaa. Tässä oli ilmiselvää tässä lajissa se, että kilpailija toisensa jälkeen aina pystyi parantamaan edellisen suoritusta hieman. Eli kun tiedettiin, mihin edellinen pystyi, niin seuraava venyi aina hieman ja niin kävi Ilkankin osalla. Ja sitä pidettiin voittotuloksena, mutta eikö siinä sitten mennyt kaksi kaveria ohi lopulta vai? Pari kaveria meni siitä ehkä. Meni Wolders ja sitten meni tämä Länsi-Saksan Kysteri ja Fekete. Meni kolme mun eteen tässä. Aha. Tässä Feketeä vaan naurattaa.
ja rattaat siinä kiertävät. Unkarin pojalla on kova henki päällä. Ja hevosen kunto. Olisikohan siellä Pustalla liikutellut tällaisia rattaita, vaikka tämä baskilainen urheilumuoto onkin. Siellä olisi ehkä vähän erilaisia Unkarissa. Se mallikas suoritus on, ei siitä pääse mihinkään, kyllähän työnsä osaa. Ja tässä joutuu niin kuin ihmeellisesti, kun ei auta suora nosto ylöspäin, vaan tässä joutuu niin kuin painamaan itse sitä kärryä vasta, että pysyy yleensä siinä paikallakin. Ja nyt sitten Katzmeierillä on aika lyhyt askel tässä vaiheessa. Kyllä tuossa jalkavaivassa jonkin verran varmasti perääkin on. Kyllä, kyllä. The legs start to go. Think about one thing or the other. The ankle wasn't doing anything, wouldn't come along with me. Siinä rupia ja mustelmia on kautta koko vartalon, ettei se helpolla hänkään tuosta työstään selvinnyt. Montako tällaista kilpailua teidän mielestänne mies voi vuoden aikana vielä läpi, mutta on tämä sen verran rasittavaa homma. Jaa, kyllä mä sanoisin, että tämän kokoisen kilpailun on kolme. Tämän Suomen vahvimieskilpailu, sitten tämä maan vahvimieskilpailu sekä yhdet vielä yhtä kovaa, että kyllä nämä pienempiä sitten pystyy, mutta kyllä nämä rasittaa niin paljon, että kyllä kolme on maksimi vuodessa. No varmasti. Tässä Wolders ja tämä skottiasuinen valmentaja. Joo, ja nyrkillä se lyö, mutta ei ihan päähän osu, mutta kyllä yllättävän pitkällä poika menee. Tuossa kohti rupeaa jo hiukan näkemään otavia paljon. No sitten tulee kuitenkin palkinto taputuksina, kun on hyvä suoritus. Ja tilanne sitten, tai tämän lajin tulokset, Wolders olikin paras 8, Feketevi pisteen, Kyster 6 pisteen. Ilkka oli, kun kerroit tuossa seuraavana, sitten sait 5 pistettä. Wolders vaikuttaa erittäin hyvää kuntoiselta todellakin, ja tässä sitten kokonaistilanne. Reeves kasvatti tuo johtonsa 6 pisteeseen. Sigmarsson 3, Katzmeier, Fekete, Nummisto, Kyster ja Markovic. Ja näin on 2 päivää mennyt ja jäljellä enää 2 lajia. Ja niistä seuraava on kuorma-auton veto. Ja siihen tässä sitten valmistaudutaan. Vedettävänä on tuollainen kaikkien tuntema nuppiauto. Ja sitten kohta varmasti nähdään, minkälaisilla vetolaitteilla kilpailijat lähtevät niitä yrittämään liikkeelle. Ja tällainen helläsuukko sitten varmasti antaa Jimmy Reevesille lisää puhtia. Nimittäin kilpailun voittohan hänellä alkaa olla ulottuvilla. Ja nyt sitten tässä ensimmäinen pari. Tässä oli hieman huonoa onnea. Ensimmäisellä kerralla jouduttiin lähtö uusimaan syystä, että kuljettaja oli auton pyörät kääntänyt siihen asentoon, että takapyörät kulki tuon lankun yli, mistä kilpailija ponnisti alkuvauhdia. Ja tässä ollaan nyt menossa jo toista kertaa tätä. Ja matka on 20 metriä, ei sen pidempi ole, mutta kyllä siinä vetämistä on 7,5 tonnin autossa. Ja näin vaan Ilkka sitten sieltä tuli perille. Tässä pojat sitten ovat jo palmupuun siimeksessä, selittävät vähän kokemuksia haastattelijoille. Tässähän on etu se, että jos oma paino on korkea, niin saa heti auto liikkeelle helpommin. Että niin kuin Feketekin on aika köykäinen, niin ei mennä, no auto lähtee liikkeelle heti. Et sitten kun saa liikkumaan pyörät nopeasti, niin kuin näette, Katzmeier vetää niin kuin junaa vaan siinä perässä, niin kuin valtava elopaino itseään. Tuo riittää, kun saa kätensä tuonne maaliviivalle. Kyllä. Sitten tämä vedettiin 2 kertaan, eli tämän jälkeen sitten kilpailijat vaihtovat ratoja ja sama leikki uuden kerran. Jolloin ei päässyt tulemaan sitten ratakohtaisia etuisuuksia yhteisaikaiset rattaiksi.
Ja nyt katsma erillä näitä olevan mitään vikaa. Nyt onko meni aika mukavasti, niin ei ole mitään vikaa tässä missä. Näinhän se on, sitä täytyy tilanteen mukaan antaa nuo lausunnotkin. Reeves siitä lähtee nyt sitten, niin kuin sprinteri starttaa. Vauhti on kova kyllä Reevesille. On joo. 22 sekuntia. Joo, ja ole pistä jalkoja toisen eteen, niin vauhti ei tule kylläkään. Että kyllä se vahva järkele on. Meillä oli myöskin etua tuosta omasta isosta painostaan. Hän kyllä tuossa sanoi, että tässä suorituksessa hänellä oli tuo vaikeampi rata. Ehkä siinä jonkun verran eroa on sitten noissa radoissa, mutta kun nämä vaihdetaan, eiköhän oli niin, että molempia joutuu käyttämään. Kyllä näin on juu, ja yhteisaika sitten ratkaisee, että ei siinä tuota tule semmoisia etuja. Walders ja Sigmars. Kyllä, ja niin kuin näette, niin Sigmars on hiukan eri asennus kuin Walders, mutta ehkä vaan jalos ei ole sitä puhtia, koska Walders näyttää voittavan. Walders vetää piikkarit jalossa ja Sigmars on ei. Saako piikkareita käyttää? Kyllä. Siinä käytiin kovaa polemiikkia ennen kilpailua, miten olisi hyvä tehdä, kun siitä oltiin kahta eri mieltä, että onko se hyvä vai ei. Ja ehkä se hyväksi nyt sitten loppujen lopuksi osoittautuu. Oliko tämä juuri se, mikä välillä keskeytettiin, kun juttelimme tuossa ennen tätä lähetystä? Kyllä se oli ensimmäisen päivän jälkeen. Oli pieni vesisade ja me hiffattiin Markun kanssa, että meillä oli piikkarit mukana. Me käytettiin piikkareita ja menikin hyvin, mutta Englannin Reevesillä ei ollut piikkareja ja hänellä meni ihan mönkään veto ja se keskeytettiin ja siirrettiin seuraavaksi päiväksi. Ja tässä sitten yhteistilanne. Ennen viimeistä lajia Reevesillä on 7 pisteen etumatka Waldersin, Sigmarsson, Katsmark ja niin edelleen. Ja sitten ollaankin jo valmiina suorittamaan viimeinen näistä 8 vaativasta lajista. Täällä San Sebastianin kauniissa elokuisissa maisemissa. Ja tämän lajin nimi on lastaus ja kohta tulette näkemään minkälaista tavaraa ja mihinkä kilpailijat joutuvat lastaamaan. Kyllä tässä varsin monipuolisesti noita voimia ja taitoja joudutaan kokeilemaan. Täällä saa aurinkoakin, jos sitä voi ottaa, mutta sitä ei tietenkään voi kilpailun aikana oikein ottaa. Sehän rasittaa tietenkin vielä, kun muutenkin on kuumaa. Kyllä, ja tämä oli ehkä kilpailulajista kaikista raskain. Tässä kestovoima joutuu kaikista kovimmalle koetukselle ja tuon ylämäkeen, mihin noita rojuja lähdetään sitten kantamaan. Siis nämä tavarat on laitettu tuonne määrättyyn paikkaan ja sitten ruvetaan lastaamaan auton lavalle. Siinä meni ankkuri. Ja tässä on kalalaatikko. Kyllä, ja kilpailija sai itse päättää, mihin järjestykseen hän nuo kannettavat tavarat sinne starttilinjalle pistää. Siinä oli hieman mahdollisuus taktikoida, mikä käy sitten helpommin. Ja viimeiseksi piti tietysti jättää tavarat, jotka on sitten helpoimmat kannettavat, koska silloin voimaasto enää vähiten käytössä. Ja kyllä tässä nyt näkyy sekin, että jos on todella kipeät paikat, niin sitä ei nosteta tuommoista lähes 100 kilon painavaa esinettä ja kanneta 10 metrin matkaa. Ja nostetaan metrin korkuisen autolavalle, että no ei varmasti. Ja siinä taas Islannin pojan nämä eleet, mitkä hän tekee. Ne on hyvin näyttävä esitys. Hän on hyvä showmies myöskin. Kyllä, ja hän löytyy siihen työhönsä niin, että se on ihan aitoakin tuo uhominen siihen suorituksen päällekin, ennen kuin taas löytyy se normaali rytmi. Tässähän oli järjestys se, että siinä järjestyksessä oltiin, että ensimmäinen ja toinen on pari siinä hetkellä ja toinen ja kolmas ja neljäs ja niin eteenpäin, että siinä oli niin kuin taisteltiin keskenään sitten. Niin, että ihan nämä viimeiset ratkaisut tehdään sitten juuri tässä lajissa. Kyllä. Jännitys säilyy loppuun saakka.
Voi Reevesin etumatka nyt oli kyllä sen verran, että hänellä olisi tämä täysin epäonnistua tässä laissa näköjään. Näin on jo, että olisi saanut niin loppupisteet, niin sitten olisi voinut joku muu voittaa, mutta hänhän oli jo mestari tässä lähdettäessä, koska tiedettiin, että kyllähän tämän homman loppuun vie. Niin Walders ja Reeves pistelevät ankkureita auton lavalle ja... Ja niin kuin näkyy, niin kyllä voimanostajakin on nopea, niin kuin Walders, vaikka on tehnyt yli 1000 kiloa, niin kyllä pikkujalut käy nopeasti. Tässähän on siitä etua, että pystyy pistämään ne määrättyyn järjestykseen, koska ihminen väsyy loppukohden ja ensin täytyy viedä raskaat esineet, että kädet pysyy kiinni. Siinä meni viinitynnyri ja sitten Walders jätti tämän tonkan. Reevesillä oli tuo viinitynnyri viimeisenä. Joo, ja Reevesillä on vielä 10 metriä aikaa tulla maaliin tai matkaa maaliin, että kyllä Walders oli nopea. Oli todella nopea. Siinä jo britti juhlii jo voittoa. Ja toiset onnittelevat. Kyllä, kun reilu henki ihan loppuun asti, että Sigmarsson oli vilpittömästi iloinen Reevesin puolesta, vaikka titteli häneltä meni. Ja se on Waldersille vielä sanottavaa, että tämä oli hyvä homma häneltä, koska hän näkee huonosti ja hän ei pystynyt laseja käyttämään tässä ollenkaan. Hän olisi voinut yhtä hyvin juosta päin tuota lavettiin. Ja näin tämä maailman vahvimman miehen kilpailu on sitten ratkennut, loppunut. Tässä oli Jim Reeves, siinä oli jo Ad Walders ja tässä on Bill Katzmeier. Ja hänellä tätä kokemusta on. Hän oli muuten Unkarissa viime vuonna pidetyssä kilpailussa hopealla ja hän on ollut eniten näistä mukana. Ja kaikki mitä tässä pojat ovat kertoneet hänen ominaisuuksistaan ja näyttääpä siltä, että tämä 35-vuotias jenkki aikoo olla mukana vielä vuosia ja niin tietenkin aikoo olla ennen kaikkea John Paul. Sigmarsson 29-vuotias, joka mielii saada titteliään vielä uusituksi. Nyt hänellä jää kuitenkin ainakin vuosi väliä. Ensi vuonna on taas uudet kilpailut. Ja milläs perusteella tänne valitaan muuten? Te pääsette aikaisemmin hankituilla ansioilla. No niillä on määrätty ranking-lista näillä järjestäjillä. Niiden mukaan ne valitsee sitten, että määrätty kriteerit täytyy omata, että he ottaa yleensä mukaan. Onko tuo osoittaja määrä, se ei voi olla kovin laaja, nimittäin tämähän vie aikaa tällainen kilpailu. Ne on nämä 8 miestä tavallisesti vai? Joo, kyllä siinä on pyritty löytämään 8 parasta ja se on minusta ihan oikeinkin, koska kyllä se siitä porukasta sitten se paras löytyy. Ja tässä ovat tämän kilpailun parhaat sitten Jim Reeves, Walders, Sigmarsson ja iloiset ilmeet ja hyvät juhlat vielä San Sebastianiassa ja vielä annetaan